Muutama mielenkiintoinen vieras on vielä jäljellä. Yksi heistä on pöydän takana europarlamentarikko Jussi Halla-aho on seuraavana vieraana. Tervetuloa. Kiitoksia. Sä olet nyt tarkkaillut Suomen tilannetta Euroopasta käsin. Miltä se näyttää? No, siellä tietenkin tarkkaillaan samoja kysymyksiä tavallaan putken toisesta päästä. Eduskunta ottaa vastaan EU:ssa tehtävän lainsäädännön. Ja, no, EU:ssa tietysti avautuu tavallaan uudella tavalla se, miten, millä tavalla Suomen kansallinen lainsäädäntö on tavallaan EU:n instituutioiden kahleessa ja miten vähän itsenäistä lainsäädäntövaltaa Suomella enää on. Se ei ole mitenkään vähentänyt kriittistä suhtautumistani Suomen jäsenyyteen Euroopan unionissa. Tämä oli oikeastaan se seuraava kysymyskin, että teillä on puolueessa sinä mukaan lukien ihmisiä, jotka ovat hyvinkin EU-kriittisiä, niin onko kuitenkin nyt järkevää se, vaikka britit esimerkiksi ovat puuhaamassa jopa eroa EU:sta, niin onko se järkevää pysyä EU:ssa? No, tämä Britannian mahdollinen ero EU:sta on mielenkiintoinen nimenomaan siltä kantilta, että tällä hetkellä kaikki suomalaiset päätöksentekijät voivat paeta kysymystä Suomen EU-jäsenyydestä sen taakse, että se ei ole realistinen kysymys. Jos Britannia päättää erota Euroopan unionista, se muuttuu ajatusleikistä konkreettiseksi kysymykseksi, johon kaikkien on pakko ottaa kantaa tavalla tai toisella. Euroopan unionista on tullut se ei ole enää järjestö, jonka tarkoitus on tuottaa lisäarvoa jäsenmailleen, vaan järjestö, jonka tehtävä on paisuttaa itseään ja tuottaa itselleen lisäarvoa jäsenmaiden ja niiden kansalaisten kustannuksella. Ja oma henkilökohtainen näkemykseni on, että jäsenyys Euroopan unionissa kokonaisuutena ei enää palvele Suomen kansallista etua. Se on tietenkin sitten makuasia, kuinka paljon poliittisen päätöksenteon pitäisi pohjautua kansalliseen etuun. Jollakin on sitä hyvin erilainen näkemys kuin minulla, mutta itselläni ja uskoisin, että tällä puolueella, useimmilla tässä puolueessa toimivilla ihmisillä, se on se ylin ohjenuora kaikessa toiminnassa. Kuinka paljon sinun mielestäsi EU-kriittisiä henkilöitä on tällä hetkellä parlamentissa? Heitä joku arvio. Siellä on kolme järjestäytynyttä hyvin euroskeptistä ryhmää, josta omani Euroopan konservatiivit ja reformistit on lähimpänä mainstreamia. Se on tavallaan valtavirtaisin euroskeptinen ryhmä ja sen tavallaan oikealla puolella on sitten kaksi ryhmää ja sitten vielä näiden lisäksi on sitoutumattomat edustajat. Kyllä arvioisin, että muutaman sadan paikkeilla on hyvin eurokriittisten meppien määrä tällä hetkellä Euroopan parlamentissa. Tämä ei valitettavasti heijasta yleistä ilmapiiriä Euroopassa, koska äänestysaktiivisuus eurovaaleissa on erittäin matala. Monessa maassa vielä paljon matalampi kuin Suomessa. Ja niillä, jotka suhtautuvat Euroopan unioniin hyvin kriittisesti, on valitettava taipumus protestoida EU:ta vastaan jättämällä äänestämättä eurovaaleissa. Ja se vääristää Euroopan parlamentin koostumista. No, jos pitää nostaa joku asia esiin, niin tietysti sinut voidaan nostaa tikunnokkaan maahanmuuttokeskustelusta ja siitä, että minkä tyyppisiä mielipiteitä olet esittänyt siitä. Onko tässä tapahtunut sulla jotain uusia näkemyksiä ja avauksia omassa ajattelussa, kun olet tarkastellut asiaa Brysselistä käsin? No, onhan se kirkastanut huomattavalla tavalla sitä tosiasiaa, että kyseessä ei ole suomalainen ongelma, vaan kyseessä on haaste, johon koko Euroopan pitää vastata. Olin vuosi sitten tai kaksi vuotta sitten tavallaan optimistisempi Euroopan unionin suhteen sikäli, että Euroopan unionilla olisi ratkaisun avaimet käsissään. Tämä on yhteinen eurooppalainen haaste ja Euroopan unioni olisi oikea työkalu tämän asian ratkaisemiseksi, mutta kuten kuluneet kaksi vuotta ovat osoittaneet, Euroopan unionilla ei ole poliittista rohkeutta eikä poliittista halua tehdä niitä toimia, jotka tuottaisivat lisäarvoa kaikille jäsenmaille, ja se on pakottanut jäsenmaat tekemään kansallisia ratkaisuja ja voimistanut niitä keskipakoisvoimia, joita Euroopassa tällä hetkellä on. Oletko ajatellut niin, että ymmärretäänkö sun viesti oikein, kun tätä keskustelua seuraa paljon ulkopuolellakin, niin ihmisiähän leimataan monista eri syistä. Ja sut on leimattu tietysti, olkoon nyt sitten mikä tahansa se leima, mutta leima on tullut. Tunnetko sä itse tämän leiman takaa? No, en itse oikeastaan enää ajattele tuollaisia kysymyksiä. Olen sillä tavalla realisti ja pragmaattinen muiden ihmisten suhteen, että tiedän, että jos ihmisen maailmankatsomus on uskonnollinen, kuten se
melko usein hyvin maahanmuuttomyönteisissä tai euromyönteisissä piireissä on, niin ei sellaisen ihmisten mielipiteisiin voi vaikuttaa millään tavalla. Heillä on oikeus omiin näkemyksiinsä ja minä yritän ehkä omalla viestinnälläni herättää kysymyksiä ja ajatuksia niissä ihmisissä, joilla ei välttämättä ole näiden asioiden suhteen kovin jyrkkää kantaa suuntaan eikä toiseen, jotka eivät ole ajatelleet asioita kovin paljon. Toivon voimani vaikuttaa sillä tavalla yleiseen mielipiteeseen. Nyt loppui politiikan puhe ja puhutaan siitä, että jos olen oikein ymmärtänyt, niin olet 4 lapsen isä. Miten se voidaan yhdistää tähän EU-toimintaan? No, ei sitä kovin hyvin voida yhdistää, mutta eihän tätäkään työtä voi toisaalta jättää ainoastaan ihmisille, joilla ei ole lapsia. Perheeni asuu Helsingissä, pohdimme muuttoa Brysseliin muutaman päivän ajan 2 vuotta sitten, mutta totesimme sitten, että lapset eivät halua lähteä, eikä se ehkä olisi hyvä ratkaisu. Ja kyllä minulle itselleni on henkisesti tärkeää se, että minulla on tukikohta ja koti Suomessa, jonne voin tulla joka viikonloppu. Ei tämä ole ihanteellinen järjestely, mutta monet muut ihmiset elävät vielä paljon huonommissa järjestelyissä. Mitäs Jussi Halla-aho tekee silloin, kun hän ei tee politiikkaa? No, Jussi Halla-aho käy kalastamassa tai ampumaradalla ja lukee paljon. Ne ovat ehkä ne pääasialliset vapaa-ajan viettotavat. Ja nyt on elämäsi tilaisuus kertoa kaikkien oikein suurin perussuomalainen kalavale. Anna mennä. Olen aika huono valehtelemaan. No niin, tässä se melkein tuli, mutta sano nyt kuitenkin. Valehtelematta sain Espoon luukissa krokotiilin kokoisen hauen koukkuuni 3 vuotta sitten, mutta se pääsi karkuun katkaisemalla siimaa. Kiitoksia Jussi, uskokoon ken haluaa ja hyvää kesää. Kiitoksia paljon samoin. Kiitos.